1975, a massive natural disaster pushed civilization over the edge. Main continents were drowned by seas, riots, massive conflicts, and wars occurred. Heavy amounts of pollution spread around from collapsed nuclear power plants and warheads. Homo homini lupus. Children were born mutated or dead, taking their mothers with them. Fathers were walking alone in bitterness and sorrow, driven to cannibalism as food resources slowly ran out. Still, some individuals managed to trust one another just enough to establish groups for better life. Sain. Toivon reittimerkit löytyy. Lisätietoja tehtävästä. Toivo tietää enempi. Jos se löytyy. Kyllä se löytyy. Taas yksi autio huoltoase. Joka paikka roinaa täynnä kuiviin imetyt bensapumput, ruosteiset ahneuden monumentit. Mutta kuitenkin jotain, mitä mä etin. Toivon reittimerkit ja hevosen jäljet. Jotakin on vinossa. Mun luissa on semmonen kutina. Neiti, sulla on jotain naamassa. Se on hitto vie, just näin kultsi. Suoraan loputtomaan mereen. Niin kuin kaikki. Työkalupakki. Se on liian raskas mukaan otettavaksi.
Jos mä tarviin jotain, voin poimia sen myöhemmin. Tuulilasia ovet luodin reikiä täynnä. Harvinainen näky. Ruosteinen arkku ilman ruumiita. Lavalla näyttäisi olevan jotakin. Harvinaista. Lukittu. Viesti. Miksi on ylös alasin? Siinä sanotaan... Odota. Tässä. Odota tässä. Tää tulee sattumaan. Paljon. Perkeleet, voisitte lentää mihin vaan. Mutta päätitte lennellä tänne. Onko se samanlaista joka paikassa? Oli mitä oli. Teillä on nyt juhlat. Mehukkaita silmäpalloja. Palleja. Jos pää on murskana tai räjäytetty haulikolla. Aivoja. Voispa katella tätä maailmaa korpin silmi. Ihmiset tuppaa ampumaan tai juoksemaan. Turha moittia. Toimiva ratkaisu, jos tahtoo sinnitellä hengissä. Tää päätti juosta. Hyvä. Helpompi jutella niille, jotka ei yritä tappaa sun. Melkoisesti tyhjiä.
vessat. Voi veljet, mikä haju. Joku tosiaan tykkää koiran ruuasta. Se on teljetty toiselta puolelta. Pahvilaatikoita täynnä vaatteita. Itse rakenneltu antenni. Katto on sortunut. Pudotus on melkein 4 metriä. Ihan kuin haisi savu. Se johti. Katto ihan kuin haisi. Parempi olla viskomatta kamoja sinne. Ihmisiä on haudattu tähän. Surkeasti. Mätänevä käsi sojottaa ulos. Ihmisiä surke. Metallinen luukku lukittu riippulukolla. Pitää koittaa jotain muuta. Ei se auta mitään. Pulttia mu. Pitää koittaa jotain muuta. Pulttia mutteri. Ulos. Sisään. Pulttia mutteri. Tarvii ekstra työkalun. Mulla on ylimääräisiä työkaluja pakissa peräkontissa. Savunpoistokone.
umpikuja. Pitää koittaa jo. Ei siitä. Umpikuja. Hämeen. Se on täynnä romua. Älä vain ala nalkuttamaan. Tämä on tai ehkä se on vain huono tapa, joka valtaa minut silloin, kun tahon vähän huvitella. Tapa? Niin. Toisinhan mie ansotan ihmisiä. Pätkäsen tajun kankhalle, otan niiltä vaatteet ja raahan ne tielle. Voiko se näkisit, kun et heräät? Vilkaset ympärille ja juoksee sinne, mihin nenä näyttää niin hopusti kuin kerkii. Tämä on yhtä paska päivä kuin kaikki muutkin. Tulipä jotenkin onnekas olo. Ei tässä onni ole matkassa. Se kun vain teot ja niiden seuraukset. Sinun sinnin ja päättäväisyyden tähän siinä seisot. Tämä on minun koti tämä paskalaiva. Monenlaista kulkijaa eksyy tänne pyörimään. Se oletko vähän sohasta, niin mulla menee tolokku. Mä en olisi täällä, jos olisi muita vaihtoehtoja. Sitten meitä on kaksi. Mä oon etsimässä jotakuta. Miestä, joka matkaa yleensä hevosella. Olen mie hevosen saattanut kuullakin. Ehkä jopa nähnyt yhden.
Ehkä kuukausi takaisin. En mene vannomhan. Minen näjät enää laske päiviä. Onko sulla hajua, mihin sä ois voinut mennä? Jos mie kerron, mistä siihen sen löyvät, niin mie ootan kans vastapalvelusta. No? Totta se sekin tiedät, miten nämä mennee. Minun isäukko tapas sanoa. Kuule siihen poika, tässä maailmassa ei mikään ole ilmasta. Se siitä. Ja se tehin joku aika sitten vasiteen antennin radiosignaalit kuuntelua varten. Mutta siitä tuli turhan pieni. Miten sä sait siihen radion virrat? Mulla oli vanhoja autonakkuja, mutta ne tyhjeni. Sitten mie löysin pienen aggregaatin. Kulunut sytytystulppa aiheutti mulle harmaheja hiuksia. Mutta sen kun vaihto uuteen, niin jo alkoi pelittämään. Homma luisti rohki hyvin, mutta sitten lopu pensaa. Elikkä nythän sii saisit järjestää itse sishän suojan numero 4. Siinäkö se? Eikäkö siellä pitäisi olla radio? Joko kytketty radiomastohon, joka puolestaan on tunturin lailla. Sinun pitää yhdistää ne toisinsa niin, että radio toimii. Enpä tiedä. Mitä jos sun johtolanka on vanhentunut? Se oletko panna nutukasta toisen eteen, niin hopusti sittenkin. Pitää vähän miettiä. Muuta mainittavaa? No joo. On yksi visto äijä ja maanalainen tunni, missä tehdään hämärähommia. Kerro siitä tunnelista. Tällä eräs on ainut järkevä reitti joen pohjoispuolelle. Me luulen, että se on ollut jonkin sortin huoltotunneli. Se on ollut pimeänä vuosia. Mutta joku aika sitten siellä syttyi valot, ja ne on palanneet siitä saakka. Siinä on kaksi huoltoluukkua, yksi pohjoispuolella ja yksi tällä puolella. Me panin lukon siihen tällä puolella olevan. Tässä on sulle avain. Sillä siis saat se lukon auki. En mä tarvi sitä enää. Et sun kanssa ole mennyt rikkomaan sitä. Mikä homma vittumaisen ukon kanssa? Sen nimi on Viljo. Se asuu keltaisessa talossa pohjoispuolella. Viimeksi kun mie sen näjin, sillä oli nahkatakki ja maastohousut ja kirves. Miepä piirrehytän sulle sitä kuvan. On se aika vittumaisen näköinen. Eikö? Pitää kuitenkin vielä vähän korjata nokkaa. Mitä sen nenälle sattui? Onnettomuus. Mikä mättää? Se vohki multa evästä ennen kuin meiltä meni sukset ristiin. Mä olin säästänyt parhaat viimeiseksi, nautaa ja possua. Kaiken se vei. Sitten mie satuin löytämään hyvän sienimetten. Paha vain, että mulla alkoi tukka tippumaan päästä, kun niitä sieniä söi. Joku paikat on helvetin radioaktiivisia. Ja sama pätee jokken. Kuulostaa siltä, että te ette tule kovin hyvin toimeen. Tulemme kuolettavan hyvin, vaan ei kukaan täydellinen ole. Maailman kusinen paikka. Kaikki me teemme hirveä asioita. Se on meidän todellinen luonto. Yhteiskunta ja säännöt, ne on vaan pitäneet meidät ruovussa. Ja nyt on kaikki säännöt, tieshän. Kaikilla meillä on omat taakkamme, ja se hinta meidän on maksettava siitä, että pysymme elossa. Minempiä sitä minhän. Niin, tiiä. Muista sie pitää sitä silmällä. Äläkä anna sen hämätä. Aikamoinen kylttiteline sulla tuossa pihassa. Tossa tyvärässä on kyllä sitä jotakin. Mistä se löytyi?
Otin lainhan kaverilta. Voiko kuolleelta lainata? Pitähän nää sun jutut paikkansa. Mistä sä puhut? Miehestä. Ei. Kyllä minä luulen, että se oli se. Se oli kattelemassa jotakin tai jotakuta. Veturia. Ei. Ihmisiä. Ihmisiä. Ei täsmää. Toivoksi se taisi ittiihän kuttua. Ehkä se tosiaan oli täällä. Mistä mä löydän suojan numero 4? Se on louhittu tunturin sisään. Se ole ku seurata raittajaa. Sulla verinen vasara lattialla. Mie sain jäniksen loukkuun ja murskasin vasaralla sen naaman. Pirulaisilla oli sinniä. Mille... Taistele tai pakene. Niin se menee. Miks et sä käyttänyt puukkoa? Vasara tuntui jotenkin hyvältä käteen. Hei, tuo on mun työkalupakki. Niin vähän vilikasin sitä siun vehettä. Pötökhäin piike ja kaikki. Mä rakentelin sen itse. Hoksasin, että sulla on työkaluja auton perässä. Niin tuumin, että voiskohan niitä hetkeksi lainata. Häätös korjata tätä moottorisahaa. Ja mie sanon, että päivä muuttuu heti paremmaksi. Isä ruukas sanoa, että onni tulee pienistä asioista. Mitä sä ajattelit tehdä sillä? Se kuvain sahata ympärinsä. Oot se siellä kyllä tolisko. Tiedätkö mitään ruumiista, jotka on haudattu joen lähellä? Väkiä tuuskahteliko kerpasta kaamuksen aikaan? Kevätkö tuli ja lumi suli, niin paljastui kaikki ruumiit. Mie pidin, että parempi hauvata ne pois silmistä. Seuraavan kertaan. Pultti ja mutteri. Pitää koittaa. Savun pois.
Mitään ei tapahdu. Generaattori 4. Ei käytössä. Generaattori 1. Aktiivinen. Generaattori 3. Ei käytössä. Generaattori 2. Ei käytössä. Se on jonkinlainen lukko. Toivottavasti nämä dokkarit selventäs vähän, mikä tämä paikka on. Maanalaisen vesivoimalan prototyyppi hätätilanteisiin. Suunnitelmiin kuului myös rautatien rakentaminen pohjoiselle Jäämerelle, kun jäät alkoi sulamaan. Ei mitään vetureista. Peukkusääntö. Ei turvassa. Turvassa. Hätävirtakartta. Siitä näkee, mihin sektoreille sähköä voi ohjata. Kakkossektori. Kolmossektori. Se ei nyt onnistu. Se ei nyt onnistu. Kuivakäymälöitä. Kuivakäymälöitä. Allas ja suihku. Tää paikka on kuin 5 tähden hotelli. Allas. Allas ja suihku. Tää paikka on kuin 5 tähden hotelli.
Verppuasema. Se on... Tyhjä koiran ruokapurkki. Tuuli puhaltaa luoteesta. Palannut patia. Maitokärryt. Näyttäisi, että niillä on liikuteltu jotain muuta kuin maitotonkkia.
Ei pyy. Ei pysty just nyt. Jaa, tämä se on vain outo tilanne. Tiedätkö, että jos olisit nukkunut yhtään pitempään, niin mä olisin joutunut perimään sulta vuokraa. Vittu loistava, toinen sadistinen sekopää. Se on paha enhän luottaa ihmisiin, kun on kerran saanut nukkuessaan polttopullosta naaman. Somaa kuiten, ettei sulla täynnä se pullo, tai niin minä ainakin luulen. Minä en tunne sinua ja voipi olla turha aikasta sanoa tätä. Mutta anteeksi, että iskin sulta tajun kankaalle ja että jo voit kierimmän nuo portaat alas. Niin, ehkä mä olisin voinut vaan koputtaa aika. Voinko mä saa mun kamat takaisin? Tämä voi olla pöliä veto, mutta kaipa minä tavallaan olen et sulle velka. Mä etin yhtä ihmistä. Ketä? Miestä. Miestä? No koko miäkin. Joo, mutta se on mun. Tumma tukka, ruskea nahkarotsi ja hyvä perse. Kaikki hyöt on jo viet. Meri on kalaa täynnä. Niin. Ja kuolee ja ruumia. Enpä ole nähnyt sitä sorttia harmin paikka. Mikä homma hautojen kanssa? Juha ja Edvin, net mie hautasi joku se aikaa sitten. Kuulin asenlaukauksen keskellä yötä ja menin katsomaan mikä homma. Mie löysin net kuolleina. Ja piti että hauttaan, ennen kuin elukat tai joku muu syöpirievut. Ja tuli aikeissa lähteä tankkerille. Niin oli sopinnet joku aika sitten ration välityksellä. Edvinin tyvär oli niille lippu, eli sisäänpääsy tankkerille. Ilmeisesti tankkerin porukka tarvii nuorta väkiä rakentamaan parempaa tulevaisuutta. Vaikea sanoa. Ehkä se on noin. Tai sitten se on vaan orjuutta ja ihmiskauppaa. Mineen rupiaisi semmosen, että lähdetään aavalle merelle ihmisten kanssa, joita ei edes tunneta. Vaikka ne sanovatkin, että jossain on paikka, missä asiat on paremmin. Kuulostaa liian sinisilmäiseltä. Mitä sä ajattelit, että tapahtui? Esko saa jostain vihiä, että Juha ja Edvin aikoivat lähteä sinne tankkerille. Mie luulen, että Esko oli niitä vastassa ja pilasmoiset suunnitelemat. Mie kirvasin sen maan rakkoon ja olin valmis päättämään sen surkia elämän. Vaan mitenpä mie sen toistaisi? Ja mitäpä se etes hyöväis? Miksi ne eivät vaan voineet ottaa sitä mukaan? Joku päivä mie vielä jätän tämän sekkoilun. Mitä sille penskalle tapahtui? Minä en tiiä. Sikiö riepu, kun tämmöisessä maailmassa pitää elää. Mitä sä suunnittelet? Tuumin vain lähtiä johonkin. Johonkin, missä on vähempi levotonta. Ja mie tahtoisin vain löytää jotain. Mitä meinaat? Rauhan, rakkauden ja tavaa. Sodassa. Onnea sen kanssa. Kuka on vihollinen? Homo sapiens. Jaa. Ehkä se olisit voinut levätä vielä vähän. Ootsä löytänyt hyviä sulhasehdokkaita? Enpä ole.
vuosi vuodelta porukkaa vain kuolee enempi. Jos ei luot hinnin säteilyn. Toivottavasti sä löydät sen rakkauden, mitä etit. Voipi olla vaikeampi homma tällä pärställä. Mie pian, että olisi pitänyt lähteä aikaisemmin. Mitä sä ajattelet Eskosta? Siitä ei oikein ota selvää. Mutta joo, en tiedä, voi olla varma, mutta mie luulen, että se yritti tappaa minut. Se halusi lähteä sinne tankkerille, mutta jätkät sulki sen ulos siitä. Sitten siitä tuli helvetin pahan sisun ja katkera hullu. Mie tiesin niitten perheen ennen katastrofia ja sottaa. Työtelijästä väkiä. Mutta mie se luulee, että Esko halusi erilaista elämää. Sitä hakattiin aika paljon, kun se niskuroitti. Mie muista yhdenkin kerran, kun sen isä piti sitä kiinni ja äiti hakkas. Aika moista. Niin. Ajat oli erit ja kovat. Ei silloin ollut sijaa haaveilulle. Myöhemmällä iällä sillä alkoi vintata päästä. Ehkä se piti, että elämä on epäreilua ja ajatteli, että koko maailma on sitä vastaan. Loppuviimetteeksi ei enhän pitänyt mitään minne. Minä en yhtään tiedä, missä sen porukat nyt ovat. Moro. Lappu, joka löytyi Viljon kotoa. Paljon rakkausnovelleja. Moro. Maitokärryt. Näyttäisi, että niillä on liikuteltu jotain muuta kuin maitotonkkia. Maito. Ratapiha. Saanajärvi. Rankka kyyti. Kuski taisi lentää suoraan tuulilasin läpi. Verta kojen laudalla ja penkeillä. Lattialla joku avain.
Sen mukaan raiteet kääntyy halliin. Rakennukseen voi johtaa sähköä sen kautta. Siinä on pistoke roikalle. Ei se toimi. Tosi pitkä ja synkkä tunneli. Tosi pitkä. Hei. Terve. Asutko tunturin lailla? Jo vain. Mun pitäisi päästä radiomastolle. Eipä tuo taija onnistua. Miksi? Met yritämme pysyä turvassa. Met haluamme elää rauhassa, joten me emme ota vieraita vastahan ilman hyvää syytä. Ei sulla olisi tarjota jotakin vastineeksi. Onko teillä sähköjä? Ei. Mä voin järkätä ne, jos te pääsette mut pilkaisemaan mastoa. Jaa, no miepä otan puheeksi, kun seuraavan kerran käväsen ylöhäällä. Milloin se ois? En yhtään tiedä, sen näkee sitten. Mä etsin roikkaa. Jo vain met sulle roikan löyvämmän. Voisit sä hakea sen mulle? Miepä haen, työr hyö. Älä unohda puhua siitä meidän diilistä. En suinkaan.
Hetkisen kesti, mutta tässä se nyt on. Kiitti. Me juttelimme siitä sinun tuumasta. Jospa sie keksisit sen tueksi jotain. Sitten mie voisin viiä sinut mastolle. Pikainen käynti vaan. Ei, met menemmä sitten. Aika on oikea. Onko olemassa joku tietty syy, miksi mä en pääse sisään? Et emme tunne sinua tarpeeksi, mutta ei se ole ainut syy. Teillä on säännöt. Mä tiedän, mitä se on. Meillä on muurit ympärillä yhteisössä ja lämpimät talot talvella. Onhan monilla yhteisöjen ulkopuolellakin. Mutta ennemmin tai myöhemmin, väärät ihmiset löytää ne. Ne tulee raiskatuksi ja tapetuksi, tai viedään orjiksi. Muurit on siunaus ja kirous. Melkein jokainen epätoivoinen haahuilija yrittää päästä sisään tavalla taikka toisella. Kun kylmä tuuli alkaa puhua... Miten se teidän yhteisö hoitaa, nämä tämmöiset immeiset? Vartijat yleensä käsittelee ne eri vyöhykkeillä. Toimarit, siksi me niitä kutsutaan. Jos tunnetaidot puuttuu, työ on sun. Ne pistää kaikki turhat vaeltelijat katoamaan, tavalla tai toisella. Se ei ole kovin yleistä, että ihmisiä pääsee sisään. Riippuu, mitä ne osaa tehdä. Sama kuka sä oot ollut menneessä maailmassa, jos sulla ei ole tarvittavia taitoja, pääsy kielletty. Mitä ne muut syyt on? Vuosivuojen jälkeen syrjintää valtion toimesta. Meitä tutkittiin eri rotuna. Pakotettiin puhumaan suomia. Ennen katastrofia ja sotia. Ennen niitä. Se on harmi kuulla. Nähdään. Seis. Tunkeutujat ammutaan.